Thanks for sending Agent Coulson to help with the cleanup here. We're assisting S.H.I.E.L.D. at the time. Besides, I can expense it. But there's something else I need you to help me with. Magneto has stolen the Tesseract and we've tracked its energy signature to Latveria. It's finally time for Operation Latveria to get underway. Why'd it take so long to plan? Approvals, countersignatures, four rounds of notes. You can't believe the bureaucracy I deal with. If Doom combines the power of the Tesseract with those cosmic bricks... It could be very dangerous. He has to be stopped. Yeah, it's... No, not yet. Are you going to tell them, sir? One threat at a time, Coulson. Jaa, no pilli ei mennyt edes suuhun asti. I hope you ain't expecting us to walk to Latveria, Reed. You could use the exercise. Shed a few of those extra boulders. Et sä ne vitun kovalla yhtään. You in a minute. Yikes! Seriously, you guys? How are you planning on getting us there, Reed? In the Fantasticar, of course. I think it's still stowed away in Central Park somewhere. Otas. No, ne. Kauhan kovalla tuntuu olevan. Hello, Fantastic Four. You're needed in Latveria right away. The Fantastic Car should get you there quickly enough. No, missä se on se Fantastic Car? No worries, I'll walk. You need to de-exercise anyway. Ow. Mennään tonne sitten. Aha, okei. Se sitten rakennettaa auto tästä niin. No missäs kaveri on? Ei tänne näe. You can alter your shape into something useful here. Okei. Semmonen tuli sitten. Well, I guess I won't be needing a shower today. Mennään ilmeisesti tähän ajelulle sitten. Otetaanko me tuo Fantastic Woman, mikä sen nimi oli, mukaan myös? Deep in Central Europe lies a small nation known as Latveria, ruled by Victor von Doom. Onkohan tämä jotenkin Latvia liittyvä? Look of Dr. Doom's castle fool you. It has incredibly advanced weaponry hidden behind its stone walls. Even really good internet. Oho, sehän on jo paljon kuin hyvä netti. Pääsee jo pitkälle sille. You call it the Fantasticar. Whew. Nice. Does it come with satellite radio? No, tota kai. Satelliittiradiota ihan mitä tahansa. Local weather is dreary with an 80% chance of bad guys. And a 100% chance of incoming fire. Sending the Fantasticar to autopilot so we can jump in. Human Torch and I will secure the landing zone. Okay. Cannonball! Kuka minä on? Boys, I think we've been spotted. Watch out! Vittu, eihän tässä näe edes missä. There it is! Everyone get ready! What do you know? Johnny came through for once! Ei, tuolta meni yksi tuommoinen. Yksi tuommoinen valohässäkkä. Singoilla ampuvat meitä. Wonder, onko tää Wonder Woman? I saw this in a movie once. Aha. Green Goblin's here. Doom's hiring every guy. Tietääkö ne itekään kaikki noita kaikkia noita hahmojen nimiä, kun on niin hirveästi niitä. He's got an army of security guards, too.
Ben, I believe some clobberin's in order. Ah, Sue, you ruined my line! Director Fury, come in. We've been knocked off course. Please respond. It's no use. Something's interfering with our comm signal. Doom must have a jamming device in the box. Okay. Missähän tässä nyt on tuossa? Save and continue. Tuossa on tommoset mitähän muuten tää yksi osaa tehdä? Pitäisköhän ton yhden tehdä ensin jotta ennen kuin me saadaan tuhottua kaikki. Mitä sen pitää tehdä? Pitääkö ne laittaa tohon vai? Pitäisikö tuon yhden liikkua tosta vähän muualle? Noin. Noin. Mitä tässä pitää tehdä? Ei. Tämäkö me nyt piti tehdä? Ha, minkähän takia tää nyt tuli tähän takaisin? Vai pitääks mä sen heittää tonne? Okei. Okay. Minkä takia mun piti luoda? Okei. Okay. Ah, siellä on joku minua hakkaamassa. Mitähän tuo? Aha. Tämä Wonder Woman pitäisi tulla tänne. Varmaankin tuohon noin. Jos uskaltaisin väittää. Okei. Okay. Mennäänkö me tänne? That dish looks like the source of the interference. We've got to disable it. No, mutta tostahan me saadaan otetaan... No, tuo tosta tuo noin. Ja heitetään ja sitten... Miks tää muka heitetä tonne? Ei sitten. Mitenkä nuo tappoi minut tosta? Tosta noin vaan. Alright, mitähän me nyt tehdään? Ah, tuolla varmaankin. Rakennettaan jotain. Ja sitten tämä tulee sieltä ja vaihtaa muotonsa taas johonkin toiseen. Tämmönen kätevä akkuporakone. Ja tää on taas näitä sitten, että... Tää. Tähän tän. Ahaa, täällä on taas jotain tämmöstä. Oli ihan niinkin vaikka, että X:stä piti painaa sammuttaa se. Come in. Fantastic Four, do you read me? Kuullaan. Loud and clear, Director Fury. We've taken down a comm tower that was blocking our signals.
I'm on the other side of the castle. We could do with some backup, quick! Tuolla on varmaan tuo magneeton juttu, kun on noita sinisiä. Oi, elää tipuu. Aha, okei. Okay. Mitenköhän me nyt päästään? No niin, ja sitten otetaan, oho. Otetaan tämä täältä. Why don't you show off your disappearing trick? No, etkö pääse mukaan siitä? Miten niin disappearing trick? Miksi mun pitäis semmonen? Täällä on tämmönen. Okei. Tuonne pitäisi jotain mennä tekemään. Mitähän tosta tapahtuu? Ouch. Mennäs tuosta pois päältä seisomasta. Jaha. Okei, mitäs nyt tapahtuu? Ei, tossa on tommonen. Okei. Alright. Mitähän sitten? No, T-pannuksen. Yllättäen. Teen aika ilmeisesti rupee olemaan tähän aikaan päivästä jo. Mut mitä mun pitää täällä tehdä taas? Minua rupeet perkele hakkaamaan. Minkä takia mun piti tänne tulla? Onks kellään tieto? Miksi minä olen täällä? Noi, onpa sekin hajotettu. Niin, onko tuo ikinä tuo laaseri tuosta muuten, tuo punainen laaseri, mikä estää? Äsken sanottiin, että oppa näkymätön. Ja sitten kun mä olin näkymätön, niin ei sitä ollut mitään hyötyä. Mä menin tän napin päälle seisomaan. Ahaa, okei, sinne tuli nyt jotain kuitenkin. Ei. No. Mä painan B:tä. No niin.
Okei. Lähtikö nyt laserit pois? Selvä. Mitähän mä saan tuon? Okei. No en mä tota, kun mä nyt ennenkään ottanut, niin en mä nyttenkään ruppe niitä ottamaan kyllä. Ehtimällä ehtimään siis. Voi antaa ampu. Ai pitää olla tämä yksi täällä. Näin. Ja sitten tämä, mikä tämä nyt? Okei, ja sitten tämä täältä. Hei, mä sain joku oranon vittu. Tapetaan se nyt tuo tosta. Noi. Eikä nyt mitään teekannua. Nyt kun mä muistais mitenkä täällä hypätän. Kato, saan kerrankin ensimmäisenä. Ei tarvinnut mennä 46 kertaa. Mikähän minä nyt on? Sulake. Piiri. Pistetään checkpointtia siihen. Okei. Okay. Ah, tänne mennäänkin portaita pitkin alas. Voimailuvälineitä oli tässä ilmeisesti. Kukas tämä on? Se otti ton pois. Nyt tarvitaan olla näkymätön. Mitä tod näk? Mennä tuonne. Mitähän tälle pitää? Päästäänkö me sisälle? Noin. Eikä. No mitenkä mä nyt sen saan tonne? No mene tuonne. Pitäisikö se noita tyrkkiä tuohon ovenrakkoon? Onko siitä mitään hyötyä? Miksi se on noin kaukana tämä tyyppi täältä? Onkohan se A, se otti tuon. Tuon otti pois päältä, niin nyt sitten voi, no. Vähän hölömmä, kun tässä pitää, että ei. No. Että tää yksi vaan saa nämä laitettua, nämä. Samaa se tuolla näkyy olevan tuo tämän hommeli tuolla yllellä. Noin, niin veittään samalla. Täällä tuhotaan vähän tavaraa, taas sitä voimailuvälineitä. No,
Okei, okay. Eikö tämä talokin häijö tässä? Minähän mun pitää, että mä heittän ton. Tää on taas tuo. No. Onko se tämä ollenkaan? Stanley on siellä. Mitähän tällekin pitäisi niinku tehdä, että se pelastetaan sen? Taas joku saatana. No niin. Antaa olla, en jää. Hyvä vartti, kun ei se ammu minun. Okei, mitähän minun pitääkö tuonne alas mennä, kun me tultiin, kun me sieltä. Tää ei pääse. Hulkkia tämä, mikä tämä nyt onkaan, tämä tyyppi, niin ei. Okei, minikka pääsee nyt lähtee sitä. No, mitenkä pääsee nyt sitä? Mene sinä eestä sitä seisomasta vähän, jouko. No. Minikkähän tämä pitää, vai pitäisikö se laittaa tohon? Täällä on tuo... Mikä tää on? Flame, mikä nimeltä se onko? Eikö tätä pysty? Käydään tuolta tuo polttamassa, katsotaan mitä tämä tästähän taisi tulla vai jotain tämmöstä. Täällä pitää rakennella. Thank you.
mitähän tästä tehdään? Aa, mä en tehnyt sitä loppuun sit taas. Okei, mikähän tämä on? No niin, mitä tällä pitää tehdä? Naaman kuvaan tuo. Mikähän tämä on? Miksi tässä on Nick Furyn kuva tossa ja sitten tuon toisen tyypin kuva päällä on tuo ruksi, että... Vai pitikö se vaan tehdä tuohon? Toi. Hei, täällä on... Tuo, missä se on? Tuossa on tuo. Aa, täällä pitää taas rakentaa. Aa, täälläkö pitää tehdä näitä naamoja? Niinkö? Taas pitää, ei oo tämä, eikä tämäkään, no. Missä se on? Tuossa. Mistähän mä se yksi löydetään tähän vielä? Ei kun viisköhän näitä on, kaksi pitäis löytää vielä. Ei oo tota... Mikä tää on? Tää se... Kynsimiestä ei oo meillä. Elikkä kaksi jääkassaa pitäis löytää vielä jostakin. Nehän voi tietysti olla jossain muuallakin. Ei niitä tarvitse olla tässä. Voisiko mulla olla täällä takana? En mä usko. Mennäis tonne tuota. Täällä oli sille hommaa. I've got bad news. The only way to bring the lift down is to trigger the alarm, which I bet will bring us a lot of unwanted attention. No, se nyt ei meitä haittaa. Isn't this supposed to be a surprise attack? Tuosta pitää mennä varmaan tuosta ovesta sisälle. Kuka tämä on? Ah, Nick Fury. Mistä se tänne nyt sitten yhtäkkiä tuli? Menkää edestä nyt siitä perkele. Mitähän toi Nick Fury tekee? Pyssyä sillä ainakin, jos ei... No ei se on Nick Fury, mutta tämä on.
Jaa, se on näkymätön myös. Pitäisikö se mennä tämä stretchimiehen tähän? Ei mä mitään tuota halua. Ei. Aha, jäätiin taas tähän. Tähän sitten, että mitä tässä nyt tehdään. Asettiin uudestaan vielä siitä. Aha, okei. Okay. Täällä oli tuolle. Tästä tapaa. Okei. Okay. Tuli vissi se hälytys. Playtime's over already. Mennäänkö me nyt tappelemaan näitä vastaan tänä taas? Aha, menikö? Hei, siis tuota tuossa tuo. Ja tuota pitää katella taas, että minkälaisen aukon se tekee sinne. No, oho, tulipahan paljon hei kolikoita nyt. Ei näistä kyllä rikkaaks näköjään tule. Meepä sinä taas, kun sä oot eestä sinä iso mies. Noin. Mitä? Ketäs mä nyt tässä on? Tää on. Okei. Taasko tähän jäätiin? Sitten entäs tää viisas mies? Vaan kaikkeen piti mennä kyytiin sen. Kyllähän se noinkin onnistuu. What? No Spider-Man? Shame. I do so enjoy winding him up. Won't give up. Olisikohan tää niinku boss fight? Mitähän tässä tapahtuu? No ei kun minä lähden karkuun taas vaihteeksi. Checkpointti on jossakin. Onko näin, että tämä ei pysty... Mä tän kyllä tähän sillä tavalla, että mä lopetan tähän. Pakko pitää taukoa välille. Mutta tota, toivottavasti päästään tästä jatkamaan ensi kerralla eteenpäin. Eteenpäin ja katsellaan ensi kerralla. Eihän siinä muuta. No niin, se on Savadi Kappi ja tervetuloa taas. Deep in Central Europe lies a small nation jatkamaan. Ruled by Victor von Doom. Mistähän asti meidän pitää aloittaa uudestaan? It has incredibly advanced weaponry hidden behind its stone walls. Even really good internet. Ei toivottavasti ei tarvitse sitä hirmu pitkältä lähteä menemään. Ah, tähän. Okei. Okay. Tähän mentiin jo tää kohta. Kuka mä oon? Mitä mä teen? Missä mä oon? Mitä minun pitää nyt ottaa?
deal with you myself. We need to get him off his board. Missä minä? Kuka minä olen? Pitää saada Lauralta pois, niin kuin se sanoo. Eikö tuo omaa? Tähän kukaan sitä sitten ampuu? Mitähän tällä pitää tehdä? Ei, sillä oli se... Täällä oli tämä... Tämä... tuolta pitää rakentaa jotakin. Mikähän tämä on? Aha, se ei rakentunut sitä loppuun asti. Onkohan tämä ahu varmaan prikkiin pitää tulla. Mä en prikki, mikä tämä nyt on. No ei se sitä heittänyt siinä mennessä, sen piti heittää. Tuliko se nyt samaan kohdetta vai? Noin. Ai se. Elähän muuten sanoa, että tämä on loppuvihollinen. Okei. Mitenköhän sen saa tapettua? Emme kehtäis omia. Tuo seuraa minua siihen malliin, se ei oo omaa ainakaan. Mitähän mun pitää? Tuolta tulee joku. Hei, tohon pitää tehdä jotta. Mikä heitto tuo? Okei. Häh? No voi vitja. Tää oli ihan täysin suunniteltu juttu. Mistähän mä taas, että rakennettavaa löyvä. Sieltä tulee. No sitä... tuolta. Nyt pitää tämä yksi, True Believer tulee. Mikä tämä on? Lennon johtotorni. Mitähän se niinku... Mitä? Ai niin, nyt se saisin kiinni sitä. Kuka tuo? Mä muista ennen. Fools! Don't force me to use Dr. Doom's Doom Ray of Doom! Does that look like a ray gun to you, Reed? Usually ray guns use focused light, whereas this appears to use cosmic energy. Why don't you just ask him? Villains love to talk about their stuff. Hey, Doom! What is that thing? Oh...
would like to see it in action. Very well. Misfire. Minkä tekee sen noin sanoi? Joo, no voi vittu, se meni sitten. Mitenköhän tämän kanssa sitten tekisi thing? Niin ei se brikki siis ollut kuin thing. Thing. Tulikohan se True Believer tähän? Eikö se tullut? Tulihan se. Continue story. Elikkä mä varmaankin tässä vaiheessa niin pistän poikki ja pistän sen siihen edelliseen videoon yhteen tämän.